Noin, päästään blogin ensimmäiseen videopostaukseen, jossa mä jopa sanonkin jotain. Ette naamaa näe siihen, mulle ei vielä riitä kantti, mutta niin, tänään aiheena Inglotin luomivärinappien poistaminen näistä paleteista, irrottaminen paleteista ja siirtäminen toiseen tai paikan vaihteleminen keskenään. Kun tätä on kysytty multa blogissa ja tää on hirvittävän vaikea näyttää kuvissa, niin näyttää videolla. Eli alun perin nämä Inglotin paletit oli aika helppoja. Tästä vaan otti kannella kiinni siitä napista, noin. Siitä se lähtee irti hyvin kätevästi. Mutta sitten jossain vaiheessa siirryttiin uudempiin paletteihin, jotka näyttää ihan tismalleen samanlaisilta, mutta näissä nämä napit on ilmeisesti jotenkin syvemmällä tai jotain, koska mä en saa näitä sitten enää irti tällä kannemagneetilla. Mutta sepä ei ole ongelma, sillä otetaan toinen paletti tai ylipäätään vaan vahvempi magneetti ja sitten irrotetaan sen reunalla. Niin johan taas irtoaa nätisti. No näiden nappien pohjasta sitten löytyy se sävynumero. Itselleni mä oon kirjoittanut ne vielä tonne teipille tonne palettiin, niin että mä muistan mihin paikalle laittaa sen takaisin. Näitä kun irrottelen, näitä voi siirrellä, vaihdella paikkoja tai sitten tehdä niin kuin minä. Mulla on tällainen niin kuin Inglotin tyhjä rasia, missä on kivasti peiliä, minne saa 5 sävyä mukaan. Ja sitten sieltä voi valikoida sieltä isosta paletista sopivia sävyjä ja laittaa tänne. Josta ne myös irtoavat ihan samalla tavalla tällä kannella. Mutta eipä tässä kai tämän kummempaa. Kysykää jos jotain ei tajuttu.